Morjesta vaan taas kaikille. Se olisi Raplossa sinä terve. Nyt aion tehdä teille Futre-videon 6x. Elikkä se on tällainen kalin. Korvaat on teille 33. Vitonen, jotta siitä vähän. Asetetaan ensimmäinen kapteeniksi valitaan. What the fuck? Vessi. Siinä on kova vessi. Siinä on kova vessi. Ei oo oikein enää. Ei oo näistä pysyisi. Ei oo pysyisi kanssa enää 17. Nyt vaan rikkaa hyvin. Mutta näyttää niin hienolta, että niin oikeesti muut kemistri. Täytyy katsoa. Kyllä toi vihreä linkki siitä. Mutta ei vielä ole linkki nyt joku hyvä. Okei. Ei tästä tuu mitään. Okei, mut Sikursaan otetaan. Sikursaan. Nyt joku parsalainen tai brasilialainen. Parsalainen. Otta Pirlo. Nyt pelkkiä hyviä vaan, ei mitään. Mitä tällaisia. Ei kirjoitettu kemistristä, paitsi kyllä sekin tärkeä. Kato milleitä onnistuu näin. Parempi jos tulisi kyllä. Jokin tuu. Tapitsi. Linkit siitä. Kyllä vaan. Mitä se vielä? Schweinsteiger siitä. Sitten meillä on hyökkäysiä. Pari. Tällaista. Joku pakki tästä vaan. Tämmönen Hollannin pelaaja. Florenzi. Voi ottaa piensi tosta, jos olisi joku italialainen tuossa Schweinsteigerin tilanne. Sitten semmonen hieno Boateng. Ottaa Schweinsteigerin. Viimeinen polttaa. Täällä joku hyvä vaan. Legenda. Hyviä maalivahti. Ja vaihtopäkki. Juliusen Sandberg. Sanoi 3 yhteisliikkiä. Siitä tuli hyvä liikki. Sitten joku hyvä Navas. Navas on maailma. Oli yksi vuotta. Kodiin. Kasikentäinen Carvajal. Onks odotas? Joo, tuo Carvajal, koska se, jos mä laitetaan toi kentällä Navas, niin sit Carvajal rimaa hyvin. Linkkaa siis. Joku hyvä Hansi Hazard. Tuolla on Silva. Kuresva on kiinnostava. Hazardkin on kyllä. Katsotaan mitä sit tulee. Okei. Ei sovi. Joku hyvä. Tässä vaan valittiin Toure ja Totti tästä nopeasti. Totti muuten käy tuossa Pirlolla ja sit tohon siihen tulee joku linkki siihen vaan. No!
hyvät reservit vaan siihen. Mutta nyt jotain italialaisia. Ostetaan italialaisia. Kyllä. Katsotaan mikä on hyvä kevitri. Kivinoa, entisin kaikki kivinoa. Over. Marivia. Ja sitten me katsotaan kenttää ja sitten mennään pelin pariin. Viime pelissä ei oikein käynyt hyvin. Voi mistiksi vasta. Että oletta salaa. Mä muistan alkaa. Muistan 6/7, se on se 6 vissiin. Kuinka vielä laita? Ilves. Ja nyt ruvetaan rakentaa tiimiä CF. Uusi johtaja. Hyvä. Siihen. Joo, siihen korvaja. Vihdoinkin se kulkee. Sitten peli pari, finish. Suora peli pari vaan. Ei muuta. Ei varrata parata hetkellä. Piirron luomiista. Siinä on se play. Kato, se teki heti kopioita ja kostit vei. Mikä Veero nyt mä en saa. Nyt ei saa päästä. Tee nopea joku kokei. Se oli häviö siinä. Se oli häviö. 4-0 häviö. Tää oli oikein häviö. Joo. Otetaan vielä backit tästä, mitä me saadaan. Saadaanko jotain hyvää. Me nähdään. Tästä ei vaan tulee Riada. Okei, entinen oli pelaaja safe. Siitä vaan saatiin peruspelaajia. Me vaihtopenkillä. Tästä olisi nyt vaan joku lopo. Joo, save vaan. Nämäkin täytyy avata. Muutetaan vähän tiimiä ja sitten ei enää pelata. Vissiin. Klose. Ja kato mitä nää muutetaan. PVP. Bayern PVP. Ja Bayern voittaa. Mä sanoin, että Bayern voittaa. Tietenkin Bayern voittaa. Mutta sit kato mitä me saatiin. Me saatiin oli tykätkää, tilatkaa